Bioenergiaverkostot ja virrat -hankkeella halutaan vahvistaa Pielisen Karjalan energiaomavaraisuutta ja luoda seudulle uusiutuviin luonnonvaroihin perustuvia yrityksiä ja työpaikkoja. Hankkeen aikana on järjestetty neuvontaa, koulutusta ja verkostoitumistilaisuuksia sekä selvitetty esimerkiksi bioenergiasektorin markkinatilannetta ja aluetalousvaikutuksia. Hankkeen tulokset näkyvät muun muassa Kuittilan lypsykarjatilalla, joka siirtyi energiaomavaraiseksi vuonna 2012, kun tilalle rakennettiin oma CHP-laitos, eli puuhakkeesta lämpöä ja sähköä tuottava voimala. Hankkeen toteuttajat, Pielisen Karjalan kehittämiskeskus Oy ja Karelia ammattikorkeakoulu, rahoittaja Pohjois-Karjalan ELY-keskus.